No niin, tänään meillä oli aiheena esimiehen juridiikka ja niin nyt on tässä Tuomas, Maria, Sergei ja kysyn heiltä, että mitä se jäi tästä päivästä mieleen, että niin. No, Mari saa aloittaa tuosta ensin. No kokonaisuudessa oli tosi kattava paketti, että mä en tiedä voiko sieltä oikein eritellä mitään, että muistin virkistystä ja joka asia on ehkä vähän niin kuin uuttakin, että oli ihan mielenkiintoinen ja kiva päivä. No mitäs Sergei? No minulle jäi kyllä se vapaa-aika, väkivalta ja työelämä suhte. Miksi se vaikuttaa työelämään? Ja Tuomas. Mun on kumminkin uutena esimiehenä, niin tässä tuli tosi paljon uutta asiaa, että se on tosiaan, kun he ei ole vielä niin kauan joutunut näiden asioiden kanssa painimaan, niin aika monessakin asiassa, että niin noissa palkkaamishommissa kuin irtisanomishommissa ja kaikissa muissa, mitä tässä käytiin läpi. Niin aika lailla uutta asiaa koko juttu ja nyt viisaampana eteenpäin. No se oli kiva kuulla. Kiitos teille.